Roppe, mitkä fiilikset matsista? Mulla on ihan hyvät fiilikset. Vähän harmittaa, ettei tule ne pieriä. Mä, niin kuin mä eilen sanon, mä olisin halunnut ottaa muutama erä alle tässä, mutta uusi ennätys taas 48 sekkaa, edelleen on 49, niin ei voi olla muuta kuin iloinen. On otettu yli 100 pari erää ja kaikki tuntuu hyvältä. Vähän on adrenaliinia vielä jäljellä, että tekisi mieli vielä otella. Lenkille pitää lähteä ihan varmasti. Mitä tämän jälkeen suunnitelmissa? Oliko helppo matsi? Vastustaja konttasi noin nopeasti, niin saatko itsestäsi tavallaan tuntumaan, missä oma kunto menee tällä hetkellä? No ei tietenkään pidempi eri, mutta me ollaan otettu 12 erän sparreja monta kertaa putkeen, 3 kertaa viikossa, niin kyllä mä tiedän, missä mun kunto tällä hetkellä on. Ja tämä matsi oli mikä oli, mutta mitä sillä nyrkkeluotelle voi? Mä olisin voinut ottaa vähän ehkä rauhallisemmin siinä ekan luvunlaskun jälkeen ja antaa ehkä yleensä vähän enemmän nauttia, mutta se killerinstinkti kun lyö päälle, niin se tietää, että kaveri on menossa alas, niin sitten antaa kaikkea. Roppe, herättänyt vähän hämmennystä, koska tämä tasoero oli noin valtava. Niin moni on kysynyt sitä, että minkä takia otat vastaan tuon tasoisia vastustajia. Minkä takia mä otan tollasia vastaan? Hänellä oli 80 ottelua. Niistä 68 voittoa, ja niistä yli 30 tyrmäysvoittoa. Hänellä on enemmän tyrmäysvoittoa, mitä mulla on otteluita ammattilaisena. Et mun mielestä jokainen, joka kritisoi ja haluaa kyseenalaistaa, voi mennä kokeilemaan. Palveleeko sun mielestä tämmöset matsit yleisöä? No ei ehkä 48 sekuntia, entenä joitakin varmasti. Eikö ihmiset kuitenkin tule katsoa tyrmäyksiä? Mites tästä eteenpäin? Mitä on suunnitelmassa seuraavaa? Minkälaista vastausta? Maalis-huhtikuussa yritetään saada seuraava ottelu. Toivotaan, että se on täällä. Voisiko se olla Chisoraa vastaan? Siitä mä en lähde kommentoimaan. Mutta jos olisit, pistäisitkö vastaan tai olet valmis? Mutta katsotaan mikä vastusta. Ihan varmasti tulee kovaa vastaus. Kuinka paljon tämä palvelee sellaista ja kovempaa ottelua, kun tämä matsi jää nähtäväksi. No sehän jää nähtäväksi. Mutta mä oon ymmärtänyt, että sulla on aika hyvä sparri-vastustaja. Sparri. Mulla on ollut 3 eri sparri-partnerit, jotka pyörii silleen kaksi erää, ne vaihtelee koko aika, että mennään 12 erää putkeen. Niin mä tarkoitan, että kova taso siis sparraa. On. Että matsi oli mitä oli, mutta treeni se on se, joka vie eteenpäin kuitenkin. Ja totta kai matsit, kun ne on niin nyt sparit on vähän salaisempia ja matsit on sitten kaikkien nähtäväksi. En tiedä, saa nähdä mitä tulee tulevaisuudessa. Mitä Roppe joulusuunnitelmia? No niin mä menen huomenna kotiin naiseni kanssa ja vietetään joulua kotona lasten kanssa. Tervä, kiitti. Rauhallinen joulu. Toivotan kaikille Suomen kansalaisille rauhallista joulua. Samoin. Kiitos.